älä keitä niille kahvia, älä ainakaan jatkuvasti. Eli sellainen, että ei kannata ottaa semmoisia kakkahommia ja semmoisia rutiinihommia itsensä vastuulle ainakaan pysyvästi. Niitä kannattaa tehdä vähän sen takia, että siitä saa sen niin kuin goodwillin, että sä teet yhteiseksi hyväksi, mutta sitten niitä kannattaa kierrättää. Kannattaisi niin kuin jo aika alussa, uran alussa opetella tunnistamaan omaa stressimekanismia, että mikä stressaa, mikä ei stressaa ja millä sitä pystyy